Hyvät katsojat, jälleen kerran kesämökki naapurimme Kiviapajalta, Martti Mielikäinen. Sulla on muuten niin käynnä siellä mökillä niin hiller. Männänä piipusta sisään, syönyt kaikki patjat. Hirvittävää putua koko kämppä. Niin vitsi. Tää ei ole muuten mikään vitsi, tää on tosta tapahtuma. Meillä on siellä kylällä niin hiet. Elikkä Kososen tytärmän naimisiin juhannuksena, viime juhannuksena. Se on hirvittävät juhlat. Kaikki on niin siellä ulkona, kun muualla ollaan, niin ruuat kaikki laitettu sinne ulos koko porukka. Tuo se isäntä Kosono ihe. Halusi tarjota joku semmoisen vähän väkevämmän ryypin sinne. Se ei sitten tiennyt näitä, miten se olisi se asia esittänä, kun siellä pappi istui keinussa. Niin se tuli siihen kuistille ja latasi menemään siitä kuistilta, että siellä olisi tuvan puolella kaikille muille miehille paitsi pastorille niin puhelu. Voi helvetti, saimeko se, sanoiko se pappi? Ei se mättää, voi helvetti.